Meidän vuosi meni silleen, että ihan ensin me keskityttiin vielä tuon meidän edellisen pelin päivityksiin, joka siis viime vuoden lopussa julkaistiin. Tuommoinen kuin Red Card Space Viking, niin siihen sitten Switch-versio tuli vielä tämän vuoden puolella, sitä päiviteltiin. Sitten me tosiaan seuraavana toimintana perustettiin tämä meidän Fennonauts Publishing, joka on pelijulkaisufirma. Ja aluksi meitä vähän jännitti, että saadaanko pelejä, saadaanko diilejä, mutta sitten aika pian saatiin tämmönen pelien helmi suoraan Espoosta kuin Mauri Mursus Odyssey. Ja sen jälkeen olikin pelkkää nousu kiitoa, kun sit seurasi tämmönen Destroyer Burger Hervannan lahja maailmalle. Ja sitten tämmönen kuin Mytharkian pleikkariversio, niin semmonen on kanssa tulossa meiltä. Sitten näitä lähdettiin markkinoimaan ja positiiviseksi yllätykseksi me ihan ensimmäisenä somena, missä ohitettiin meidän merkittävin kilpailija, niin mentiin TikTokissa ohi seuraajissa ja tykkäyksissä. Tässä on meidän TikTok-video meidän pikkujouluilla, jossa muuten saatiin Mursupelin tekijältä hienot 3D-tulostetut mursut. Mutta niin tämmöisiä tänä vuonna sitten ensi vuotta kohti. Eiks vaan Dino? Niin.